Joo, huomenta vaan kaikille. Lähdetään liikkeelle. Meillä on taas nyt jo perinteinen hyvinkin onkohan meillä jo 8. teräsrakennekatsaus tässä menossa. Ja tänään on aiheena, ensinnäkin kaikille, ketkä ehkä mua ei tunne, on Timo Koivisto, on täällä Teräsrakenneyhdistyksessä vastaavana vetäjänä. Tämä kyseinen aihe, nämä pätevyydet on valtavasti aiheuttanut kysymyksiä. Meiltäkin näitä kysytään ja sen verran ehkä tuossa nyt voisin todeta heti näin alkuun, että käsittelen luonnollisesti niin kuin teräsrakentajille ja teräsrakentajien pätevyyksiä. Niitä on aikamoinen kasa muillakin toimialoilla, mutta kuitenkin niihin myös tulee jollain lailla viittaamaan ja kertomaan. Saadaan täältä slaidit eteenpäin. Eli tässähän taustalla luonnollisesti on tämä uusi rakentamislaki, joka nyt tulee voimaan ensi vuoden alusta ja nämä nykyiset maankäyttö MRL-pykälät tullaan sitten kumoamaan ja tähän nyt sitten liittyy vielä kaikennäköistä muutakin asetusasiaa. Ja oikeastaan se tietysti tämä lakimuutos tulee olemaan semmoinen, että kun entisen MRL:n nojalla nämä säädökset on ollut erilaisia ja kaikista vaatimuksista ei ole mitään erillistä asetusta, vaan ympäristöministeriö on aiemmin ohjeistanut näitä suunnittelu- ja tehtävien vaativuusluokkia ja sisältöjä ja koulutuksia ynnä muuta, mutta ei lakisääteisesti. Ja se on ollut sitten käytössä tässä jo toki pitkään ja nyt FISen pätevyydet on tietenkin olleet ne, ja niitä on sitten näitä YM:n ohjeita ja ohjeistuksia noudatettu, ja noudatetaan tietysti tähän asti. Mutta muutoksia on kovasti tulossa, ja uusi rakentamislaki jo kertaalleen hyväksyttiin, ja sitten vielä korjaussarja on nyt tässä ilmeisesti viimeistä leimaa vailla tuolla eduskunnassa, ja sitten vuoden alusta jatketaan sillä korjaussarjan mukaisella rakentamislailla. Ja tosiaankin siinä on nyt sitten asetuksen antovaltuutus siinä laissa ja tässä jatkossakin tulee nyt kutsumaan sitä pätevyysasetukseksi. Se on ehkä sen verran pitkä sana, että sitä ei tänne jossain vaiheessa tuolla tulee kyllä näkymään. Mutta tosiaankin, että mitä tässä nyt sitten tulee tapahtumaan vuodenvaihteen jälkeen ja millä tavalla sitten tullaan etenemään. Eli nyt ympäristöministeriö tulee valtuuttamaan tämmöisen toimijan ja se tulee antamaan pätevyystodistuksia sinne rakennusvalvontaan ja erillisiä todistuksia sitten se rakennusvalvonta ei tarvitse sitten kaivaa, kun ne kaikki olisi niin kuin yhdessä todistuksessa. Ja tosiaankin se, että ne on tietysti toimii niissä hankkeissa, mitkä on sitten vuodenvaihteen jälkeen niin kuin haettu. Ja sitten tämä lain soveltaminen on tietysti, mikä se rakennusluvan hakupäivä ja tulopäivä, niin ratkaisee tietysti sen, että millä tavalla tai millä lailla niin kuin mennään eteenpäin. Mutta tosiaankin nyt sitten suunnittelulla ja työjohtajilla täytyy olla joko tämmöinen voimassa oleva FISA-pätevyys, joita nyt on sitten tietenkin lukuisia, tai sitten lain voimaantulon jälkeen tämä valtuutettu toimielimen myöntämä pätevyystodistus, missä kaikki asiat sitten ilmenee helpolla sinne rakennusvalvonnan. Tokihan se on näin, että se mikä tässä on vielä erikoista, että se valtuutettu toimielimen sopimuksia ei ole kaikkia vielä tehty, mutta nyt näyttäisi ainakin siltä todennäköisesti. Tässä nyt varmasti FISE on kyllä yksi näistä toimijoista. Ja tosiaankin, jos tämän vuoden puolella on lupa laitettu vireille, niin mennään vanhoilla MRL, maankäyttö- ja rakennuslain mukaisilla säännöksillä. Se, että nyt tietysti FISessä, missä me ollaan mukana itse myös ja omistajayhteisönäkin, ja meillä on oma sihteerijärjestö ja myönnetään teräsrakentajien pätevyyksiä,
meidän pätevyyslautakunta, niin tässä varmaan jonkinnäköistä käppiä tulee olemaan ja tämmöistä arvioita on esitetty, että siinä muutama kuukausi menee ennen kuin pätevyyksiä pystytään sitten antamaan uusia tai joko uusimaan niitä pätevyyksiä. Mutta tosiaankin sama asia jo, että nyt on erikseen, niitä on kyselty, niitä työtodistuksia ja tutkintotodistuksia, ja nyt ne kaikki pitäisi olla sitten jatkossa, tai tulee olemaan tämmöisessä yhdessä pätevyystodistuksessa. Ja nyt tämä viimeisin tieto, tässä on nyt kovasti neuvotteluja käyty ympäristöministeriön kanssa Vicen toimista, itse toimin myös sillä Vicen hallituksessa, ja nyt kuulin tuossa tällä viikolla itse asiassa, että näitä muitakin toimielinten statuksia on nyt jo pari kappaletta olisi myönnetty tuossa ihan nyt just sillään. Ja tosiaankin tämä meidän järyn toiminta, me ollaan Vicen sihteerijärjestö ja me vastataan 3 pätevyydestä, joka on teräsrakenteiden suunnittelija, teräsrakenteiden asennustyöjohtaja ja teräsrakennetehtaan työjohtaja. Ne on nämä 3, mitä pätevyyksiä me myönnetään. Ja nyt sitten on jo tiedossa, että pätevyystodistus tulee olemaan valtakunnallinen ja voimassa kerrallaan sitten enintään 7 vuotta, mikä oli itse asiassa toi vanhakin käytäntö. No, mitä se tarkoittaa niin kuin erityisesti teräsrakentajille tämä asia? Eli lakisääteisyys on tässä ehkä se termi, mitä kannattaa tässä niin kuin pitää mielessä. Lakisääteisiä teräsrakentajien ja meidän myöntämiä pätevyyksiä ei ennenkään ole muita ole kuin lakisääteisiä. Ehkä toi asennustyöjohtajan pätevyys kuitenkin on osittain perustunut tähän vanhaan maankäyttö- ja rakentamislakiin tietyillä vaatimuksilla sieltä, mutta nyt jatkossa lakisääteisiä pätevyyksiä ei ole muuta kuin teräsrakenteiden suunnittelijan pätevyys. Ja se, mikä tähän nyt on lisätty tähän suunnittelutehtävien vaatimusluokkaan, niin on lisätty tämmöinen uusi vaatimusluokka kuin erittäin vaativa kantavien rakenteiden suunnittelutehtävä. Aikaisemmin siellä on ollut vähäinen tavallinen vaativa ja poikkeuksellisen vaativa. No tästä asennustyöjohtajan pätevyydestä, niin kuin sanoin, niin se on vielä mennään lain mukaan, mutta joka tapauksessa se ei tule perustumaan lakiin jatkossakaan ja tätä pätevyyttä kuitenkin tullaan ylläpitämään ja toki myöntämään ihan vanhaan malliin. Ja sama koskee teräsrakennetehtaan työjohtajan pätevyyksiä, joka on ollut tämmöinen tarvelähtöinen pätevyys ja niitäkin toki koko ajan on myönnetty ja ylläpidetty. Ja tosiaankin nyt on tämmöinen tieto niin kuin viimeisen tieto, että nämä voimassa olevat Vice-pätevyydet kelpaa voimassaoloa ja kuitenkin enintään vuoden 2029 loppuun. Nyt tämmöinen vuosiluku on nyt ilmoitettu, että minne asti ne voi olla ne 7 vuoden pätevyydet voimassa. Tähän yhteenvetona on pyrkinyt ottamaan ja selventämään, että mitä tässä nyt sitten ikään kuin tarkoitetaan näillä pätevyyksillä, mitä tarkoittaa se rakentamislaki, mitä tarkoittaa se asetus, jonka se virallinen nimi on tuossa ensimmäisessä täpässä, valtioneuvoston asetus rakentamisen suunnittelutehtävien ja työnjohtotehtävien vaativuusluokkien määräytymisestä sekä tehtävissä edellytettävistä koulutuksista. Eli tässä pitää erottaa se, että tässä on nyt sitten koulutusvaatimuksia ja tässä on sitten kokemusvaatimuksia. Ja se koulutusvaatimus tulee nimenomaan tästä asetuksesta, jossa sitten on taulukoitu kaikkien lakisääteisten pätevyyksien vaatimukset siihen koulutuksen osalta, kun taas sitten rakentamislaki ja tämä uusi korjaussarjallinen rakentamislaki, mikä nyt sitten on hyväksynnän alla ja tulee voimaan nyt sellaisenaan näillä näkymin sitten ensimmäistä. Siinä korjaussarjassa pätevyyksien osalta ei nyt mitään suurempia muutoksia ollut, ehkä editoriaalisia enemmänkin
Ja siellä erityisesti toki tämä suunnittelijoiden kelpoisuusvaatimus on se iso asia. On myös olemassa lakisääteisiä työjohtaja-aloja, ja varmasti kaikki tietää, että aina ennenkin vastaava työjohtaja on lakisääteinen työjohtaja ja pätevyys, mitä vaaditaan, ja sitten on KVV ja IV vastaavat työjohtajat siellä. Erityisalojen työjohtopätevyyksistä sen verran, joka muun muassa teräsrakenteiden asennustyöjohtaja ja teräsrakenteiden tehtaan työjohtaja on. Ne vaatimukset tulee nyt ihan näillä näkymin olemaan, ja pätevyydet ja niiden hakeminen ja vaatimukset tulee olemaan ja ennallaan niin kuin ne on ollut niin kuin tähänkin asti. Ja tosiaankin tämä 29 vuoden loppuun ne voimassa olevat tulee niin kuin olemaan voimassa, ja mitään uutta hakemusta nyt tuossa ensimmäistä ei tarvitse tehdä. Tässä varmaan moni asia tulee vielä toki tarkentumaan. Näytän tässä vielä ihan muutama esimerkin, ja tietysti tuo suunnittelijapuolen lakisääteisyys on niitä pätevyyksiä, mitä meidänkin pätevyyslautakunta myöntää. Niin otin tähän tuon teräsrakenteiden suunnittelijan pätevyyden, ja suunnittelijan on osoitettava pätevyytensä tavanomaiseen vaativaan, erittäin vaativaan ja poikkeukseen vaativaan suunnittelutehtävään ympäristöministeriön valtuuttaman toimijan antamalla todistuksella. Se, että mitä nyt sitten siihen suunnittelijan pätevyyteen vaaditaan koulutuksen ja kokemuksen osalta, eli tämä vaativa, poikkeuksellisen vaativa, erittäin vaativa ja vaativa, eli tavanomaiseen ei tarvita mitään erityisiä vaatimuksia, vaan ne 3 ylintä luokkaa. Eli poikkeuksellisen vaativaan suunnittelijan pätevyyteen tarvitaan ylempi korkeakoulututkinto, joka tässä tapauksessa tarkoittaa diplomi-insinöörin tai ylempi AMK-tutkinto, ja sitten vähintään 6 vuoden kokemus vaativista suunnittelutehtävistä. Tässähän on ollut nyt vähän sitä, ja itsekin ollaan oltu vähän niin kuin hämääntyneinä siitä, koska nämä asiat, se koulutusvaatimus on eri asetuksen mukaan, ja sitten tämä kokemuspohjainen tulee sieltä laista ihan suoraan, ja siellä näitä vuosilukuja on sitten siellä lakitekstissä tulee olemaan erittäin vaativassa, joka on tämä uusi, niin siellä pitää olla vähintään 2 vuoden kokemus vaativasta suunnittelutehtävästä, ja vaativassa sitten 2 vuoden kokemus avustamista vaativissa suunnittelutehtävissä. Sinänsä ei tässä nyt mitään niin kuin ihan ihmeellisiä muutoksia. Ehkä osittain kokemuspohjainen vaatimus nyt sitten pikkasen lievenee verrattuna nykyiseen käytäntöön, mitä sitten nyt myönnetyissä teräsrakenteiden suunnittelijapätevyyksissä on. Ja nyt erityisesti muistaa, että tässä nyt rakennusvalvontaviranomaisella tulee olla kyllä valtava rooli tässä, ja toi 85 pykälä nimenomaan toteaa, että se voi sitten arvioida erikseen, millainen tietenkin se kohde on, ja riittääkö suunnittelijan tosiasialliset ajankäytölliset voimavarat tehtävän suorittamiseen, tai onko osoittanut, mielenkiintoinen sanavalinta tuossa lakitekstissä, osoittanut kyvyttömyytensä, ehkä tuohon olisi voinut laittaa, että jopa kyvykkyytensä, että en mä usko, että ne kovin kyvyttömiä nyt joka tapauksessa ne suunnittelijat on, mutta kuitenkin se, että tässä nyt rakennusvalvonnalle on tietysti vielä harkinnan mahdollisuus siitä, että hyväksytään siihen kohteeseen se pätevyystodistuksen mukainen pätevyys. Ja sitten ihan tuossa esimerkkinä nykytilanteesta, eli tämä MRL:n mukainen, millä nyt mennään ja mitkä on ollut nykyisiä koulutusvaatimuksia. Eli näissä lisäpätevyyksissä, mitä mekin ollaan myönnetty, niin siellä on sitten määritetty, että siellä on tekniikalla ylempi korkeakoulu. Ja nyt nimenomaan poikkeukselle vaativasta puhutaan, eli tästä vaativammasta pätevyydestä. Ja siellä on opintopisteet määritetty, ja sitäkin on sitten pilkuttu sitä asiaa, että
opintoja siellä pitää olla vaikkapa nyt esimerkkinä tuo rakenteiden mekaniikka, missä pitää olla 20 opintopistettä. Se, mikä tässä meillä pätevyyksien myöntämisissä on ollut se iso asia, että varsinkin kun muualta kuin rakennustekniikasta eli konepuolen diplomi-insinöörit yhtä lailla on tässä rakentamisessa mukana ja hakevat pätevyyksiä. Ja se, että kuitenkin, että ne asiat nyt pitää perustua ne opinnot todella paljon tietenkin tähän rakentamiseen. Se, että tässä nyt uudessa asetuksessa on nyt sitten näitä kerrottu tarkemmin ja se asetusluonnos oli tuossa kommenteilla ja niitä kommentteja tuolla ympäristöministeriössä puidaan ja siihen varmasti voi tulla vielä jotain muutoksia. Lähinnä sitä, että tarkennetaanko näitä opintosuorituksia, erillisiä opintosuorituksia millä tavalla, ja se ehkä tässä nyt näyttää, mutta toi 45 opintopistettä kuitenkin tähän poikkeukselle vaativaa näyttäisi olevan se peruslinja nyt edelleenkin tässä uudessa. Ja työkokemusvaatimukset, kun mainitsin tuossa, että ne ehkä nyt niin kuin lievenee, niin meillä on ollut tämmöinen perus poikkeuksellisen vaativan suunnitteluun on ollut vähintään 10 vuoden kokemus, ja nythän se sitten on nimenomaan, kuten tuossa mainitsin, vähintään 6 vuoden kokemus vaativista suunnittelutehtävistä. Ja kuten sanoin, niin siellä sitten vielä rakennusvalvonnalla on siellä mahdollinen kortti käytössä, että kelpaako vai eikö ihan kaikkienkin, oli se sitten vaativaa, erittäin vaativaa tai poikkeuksellisen vaativaa. Mielenkiintoiseksi tämä homma niin menee. Se iso muutos, isommat muutokset on siinä ehkä siellä työkokemusvaatimuksessa se aika, kun nykyinen on ollut 10 vuotta ja sitten jatkossa se poikkeuksellinen vaatimus on se nimenomaan vähintään 6 vuoden kokemus. Joo. Oikeastaan tässä oli tämä esitys. Toivottavasti tästä jäi nyt jotain mieleen ja tosiaankin tulen laittamaan tämän tuonne meidän verkkosivuille ja tämän myös tämän tallenteen sinne. Olisiko kysyttävää tässä, menin pari minuuttia tästä ilmoitetusta vartista ylitse, niin olisiko kysyttävää siellä yleisöllä? Hiljaista on itsekin myönnän, tämä on aika monimutkainen asia tai hämmennystä aiheuttanut asia ainakin, mutta kyllä nämä asiat tästä selviää ja edelleenkin uskoakseni suunnittelit ja työtehtävissä toimivat on edelleenkin päteviä. Nämä nykyiset ohjeistukset tai tulevat ohjeistukset on varmasti aivan hyviä ja sitten katsotaan meidän sihteerijärjestön ja pätevyyslautakunnan osalta, että milloin saadaan uusia hakemuksia eteenpäin ja miten tämä homma tässä nyt sitten etenee. No anteeksi, kuuluuko? Joo, kyllä kuuluu. Niin, mä vielä tuossa alussa menin niin nopeasti, mä oon niin kuin asennustyöjohtaja, niin Joo. Niin miten toi meni, miten se alkoi, että se oli 29 vuoteen asti, ettei tarvitse nyt ensi vuonna enää hakea uudestaan, jos niin, se menee vanhaksi. Vaan siihen sen, mikä se enintään, eli niin kuin sanoin, 7 vuoden, eli siitä pätevyyden myöntöpäivästä se 7 vuotta eteenpäin. Mutta jos se nyt sitten on myönnetty justiinsa niin kuin nyt, niin sehän menisi tuonne jonnekin, nyt on 24 plus 7 olisi 31, eli se 2029 on asetettu takarajaksi. En tiedä, mistä se on tullut, mutta eli toisin sanoen sitten se uusi hakemus pitää tehdä silloin ennen sitä 29 vuotta. Eli se nykyinen 7 vuoden voimassaolo sille pätevyydelle tulee säilymään siihen asti siitä päivästä 7 vuotta, kun se on myönnetty. Ja tosiaankin nyt se tietenkin, jos se sattumalta loppuu nyt juuri se aika, niin tässä varmaan tulee ihan jonkinnäköinen breikki tähän alkuvuoteen, että ennen kuin pystytään niitä uusia pätevyyksiä myöntämään. Että mikä nyt tietysti on harmitonta siinä, että jos siellä on joku työmaa kesken, mutta kyllä nyt ymmärtääkseni niin, että tämä siirtymäaikakin on semmoinen, että se varmasti vielä
jollain tavalla niin kuin pätee. Ihan tarkkoja määritelmiä ei tässä vielä ole, että mitä tässä tulee tapahtumaan järjestelmien ja näiden osalta, mutta ja se, niin kuin sanoin, kun se ei ole lakisääteinen pätevyys, tämä erityisalojen työjohto, eli teräsrakenteiden asentaja, asennustyöjohtaja, niin se tulee varmastikin jatkossa, niin kuin ne vaatimukset tulemaan säilyy ihan samanlaisena kuin on tähänkin asti. Joo, kiitoksia. Jos ei sieltä tule muita kysymyksiä, toki olkaa yhteydessä meihin teräsrakenneyhdistykseen. Meillä Ari on sihteeri tai pätevyyslautakunnan sihteeri ja Ari näitä sitten ottaa niin kuin vastaan ja esittelee meidän pätevyyslautakunnan. Kiitoksia kaikille. Hyvää viikonloppua, hyvää joulun odotusta. Paljon kiitoksia. Kiitos.